maistamme nyt suorassa lähetyksessä aurajuustokossua. Mä rakastuin aivan täysin tähän juomaan. Otapa huikka. Suullinen. No niin. Että vetääkö se niinku kerralla? Mä oon ihan varma, että Minna löytää ton ihan uuden. Itse asiassa. Eikö se ole ihana jälki? Okei, ensi kun oksentaa. Potkii oikeasti hänellä takaisin. Joo, mä aika hyvä. Otan vielä toisen. Niin, siis ehkä tässä, mä pidän siis homejuustosta ylipäänsäkin. Ja Aura on minusta. Aurajuustokossu ei jatkoon. No, mä en. Oli hirveintä mitä mä oon ikinä juonut. Voi. No niin.